Mutta tosiaan siis Riikka Pinta on minä ja Kuopio aikuissosiaalityöstä ja tuota, sieltä tarkemmin sitten sosiaalisen kuntoutuksen palvelujen puolelta. Ja tota, mites tää toimii? Ootteko te huomannut, toimiiko tää? Vai eikö toimi? Hyvä. Kun pitää oikeinpäin kädessään, niin toimii. Joo. Ja tota, meillä tosiaan Kuopiossa lähdettiin silloin 2015, kun nykyinen sosiaalihuoltolaki tuli voimaan. Niin tuota, minä olen semmoinen vaeltaja, että älkää säikähtäkö sitä, minä kävelen täällä ympäriinsä. Niin me lähdettiin silloin kehittämishankkeen kautta rakentelemaan sitten sosiaalisen kuntoutuksen palveluja tänne meille Kuopioon. Ja kehittämishanke päättyi reilu vuosi sitten. Siellä oli Kuopio ja ESR-rahoitteinen hanke ja nyt ollaan sitten sillä tavalla pysyväisluonteista toimintaa täällä noin sosiaalipalvelujen puolelta. Mä kysyin Sepolta, että otetaanko pykälää. Seppo sanoi, että ota vaan, että mitä se sosiaalinen kuntoutus nyt sitten sieltä lain näkökulmasta on. Ja tässähän se on se pykälä teillä nähtävillä, mitä siellä nykyisin sanotaan. Eli kyllähän se siitä ihan meidän perussosiaalityön ja sosiaaliohjauksen toiminnasta lähtee. Ja pureudutaan niihin asioihin, että tuota, miten voitaisiin vahvistaa ihmisten sosiaalista toimintakykyä ja vuorovaikutusta ja verkostoja ja miten niin kuin sitä arjehallintaa ja tuota, elämässä pärjäämistä yleensä voitaisiin niin kuin lähteä vahvistamaan. Syrjäytymisen torjumiset ja osallisuuden edistäminenhän siellä tietenkin on sitten myös mukana. Ja tuota, tämä on tavallaan se kokonaisuus, jota meidän täytyy niin kuin tuolla sosiaalihuollon puolella sitten tarkastella, mutta halusin nostaa tähän myös esille teille tämän, että kyllähän se on niin kuin osa sitä kuntoutuksen kokonaisuutta. Ja jos vaikka katsotaan tuossa äskeistä Tiina-esitystä erityisasumispalveluista tai kun tarkastellaan mielenterveyspäihdehuollon palveluja, niin ainahan siellä tavallaan se sosiaalisen kuntoutuksenkin näkökulma on onneksi läsnä ja pitääkin olla läsnä. Että yksi STM-lakivalmistelussa mukana ollut asiantuntija totesi yhdessä sosiaalisen kuntoutuksen seminaarissa, että tämä on pykälä, mitä ei koskaan olisi pitänyt lakiin kirjoittaa erikseen. Mutta koska se ei ole aikaisemmin riittävässä määrin toteutunut, niin he halusivat, että sosiaalinen kuntoutus saa oman pykälänsä. Mutta tavallaan niin kuin ainahan se meidän se näkökulma elämästä, että miten me ollaan toisten ihmisten kanssa ja miten me pystytään olemaan. Niin mua jännittää nyt tässä ihan hirveästi, mutta että tavallaan ainahan me niin kuin ollaan elämässä erilaisissa sosiaalisissa tilanteissa ja miten me niistä selvitään ja miten ne vaikuttaa meidän arkeen. Niillä on valtava vaikutus meidän arjessa pärjäämiseen ja siihen, kuin me koetaan itsemme. Ja kuin me koetaan itsemme suhteessa toisiin ja minkälaiset mahdollisuudet me nähdään itsellämme tavallaan suhteessa vaikka tulevaisuuteen. Sillä on valtava merkitys. Niin sen takia se näkökulma siinä, että sen pitäisi olla ja pitää olla osa kaikenlaista kuntoutusta, että sitä osuutta ei niin kuin tavallaan saisi unohtaa. Mutta nyt se on sitten kirjattu lakisääteiseksi sosiaalipalveluksi ja siinä on tietyllä tavalla tässä piilee semmoinen vaara myös, että kun se on nyt sinne sosiaalipalveluksi kirjattu, että ei unohdeta, että sitä pitää olla siellä muussakin kuntoutuksessa läsnä. Että se ei ole vain sosiaalihuollon tehtävä sinällään. Ja näissä asioissa on aina niin kuin äärimmäisen merkittävä ehkäisevä näkökulma läsnä. Että sit jos me ollaan jo, ihminen on elämässään syystä tai toisesta päätynyt tilanteeseen, että on vain yksin siellä neljän seinän sisällä eikä ole mitään verkostoja, niin sit ollaan jo, niin kun, totta kai aina on, voidaan niin kun lähteä rakentamaan sitä polkua uudelleen, mutta aina toivoisi, että se, siihen asiaan ei, että se ei olisi tavallaan päässyt niin pitkälle, vaan jossain olisi tavallaan siihen voitu tarttua jo vähän aikaisemmin. No joo. Haluatko joku tässä hetkessä kysyä jotain? No sitten
Sitten mennään, tämä oli nyt tämmöinen lakipläjäys tästä hyvin lyhyesti, mutta mä ajattelin silloin, kun mä tätä valmistelin, että menen hyvin tälleen niin kuin käytäntönäkökulmasta tämän asian kanssa. Joten mä piirsin teille tämmöisen kuvan. En tiedä, jonkun mielestä varmaan näyttää ihan hirveelle, toivottavasti ei kaikkien mielestä. Mä oon vähän semmoinen, mä tykkään itse näistä kuvista, hahmotan itse sillä tavalla paremmin, mutta tiedän, että se ei kaikkien osalta tietenkään näin ole. Niin kuin tuossa aamullakin voi saattoi pohtia, että me ymmärretään ja kyetään vastaanottaa asioita hyvin eri tavalla. Mutta tuolla jälleen näkyy se kokonaisuus, että jos ajatellaan niin kuin meidän toimintakykyä, niin se koostuu monista asioista, joista tämä sosiaalinen ulottuvuus on tietysti sitten yksi. Ja sitten kun ne pirulaiset vielä kaikki liittyy toisiinsa, että juurikin tämä, että ei niitä erotellakaan toisistaan, voi jokainen osa-alue vaikuttaa siihen kokonaisuuteen. Mutta jos puhutaan nyt sitten tästä sosiaalisesta kuntoutuksesta, niin meillähän niin kuin asiakaskunta, mä en ole täällä tosiaan puhumassa pelkästään niin kuin päihdekuntoutuksen näkökulmasta tai korvaushoidon näkökulmasta, vaan meidän asiakkaathan voi olla sosiaalisen kuntoutuksen palvelujen tarpeessa hyvin erinäköisistä syistä johtuen. Jostain syystä se elämäntilanne on siinä vaiheessa semmoinen, että palvelut voisivat olla hyödyksi. Ja jos katsotaan sitten sitä, että minkälaisia, mihinkä asioihin pureudutaan, niin tuossa nyt on vaan muutamia. Puhutaan siis vuorovaikutussuhteista ja omasta verkostosta, vuorovaikutusverkostosta, minkälainen se itse kullakin meillä on, läheisverkosto, sosiaalisen pärjäämisen kysymyksistä, arjen sujumisesta, kuinka siellä arjessaan kykenee toimimaan ja pystyy hoitamaan ne asiat, jotka on meille kaikille niitä elintärkeitä. Taas aamun Leppäsaaren puheeseen, että miten Maslowin perustarpeet ihminen kykenee tyydyttämään sillä toimintakykyvyllä, joka hänellä sillä hetkellä on esimerkiksi sosiaalisesta näkökulmasta. Pystyykö käymään kaupassa? Uskaltaako kulkea bussilla? Tämän tyyppisiäkin asioita. Liittyy vahvasti elämänhallintaan ja toisaalta sitten kaikki nämä liittyy siihen, että kuinka ihminen pystyy sitä omaa osallisuuttaan siinä lähiyhteisössä, jossa hän toimii, tai kenties yhteiskunnan tasollakin toteuttamaan. Minkälaiset mahdollisuudet on kenties lähteä rakentamaan työpolkuja työelämään tai kouluun. Ja jotenkin niin kuin se näkökulma on niin kuin vahva siinä, että jos ajatellaan, että meidän niin kuin tavallaan sosiaalisen kuntoutuksen tehtävä on niin kuin tavallaan tukea ihmisiä kiinnittymään semmoisiin osallisuuden rakenteisiin, jota tavallaan on niin kuin olemassa. No, tyypillisimmät ensimmäiset, mitkä tulee varmaan mieleen, niin on nämä työt ja koulut. Mutta toisaalta sitten, jos elämäntilanne on sellainen, että ja toimintakyky siinä hetkessä, että se ei ole niin kuin tässä hetkessä niin kuin tunnu sille, että se olisi mahdollista, ei voimavarat siihen riitä, niin onhan meidän yhteiskunnassa monia muitakin osallisuutta tarjoavia rakenteita, kuten järjestötoiminta, joka on niin kuin ihan valtavan tärkeä ulottuvuus nimenomaan tarjoamaan niitä semmoisia ihmissuhteita ja vertaistukea ja niin poispäin. Ja silloin meidän tehtävä on lähteä ihmisen kanssa miettimään sitä, että kuinka häntä voidaan tukea sitten vaikka järjestötoiminnan tavallaan normaaliin semmoiseen rakenteeseen, mihin kuka tahansa meistä kansalainen voisi mennä mukaan. Ja näitä näkökulmia lähdetään meillähän tietenkin sosiaalihuoltolain mukaan, kun sitten tuolla toimitaan, niin meille kuuluu nämä palvelutarpeen arvioinnin tekemiset ja hirveitä sanoja, en niitä halunnut yhtään tähän laittaa, mutta käytännössähän se tarkoittaa sitä, että työntekijä lähtee asiakkaan itsensä kanssa miettimään, että mitkä on just ne yksilölliset tarpeet, mikä kenenkin tilanne on, minkälaisia elementtejä siihen liittyy ja minkälaisilla keinoilla me voitaisiin lähteä sitä polkua rakentamaan siihen suuntaan, mihin ihminen itse toivoo ja minkälaisilla askeleilla edetään. Asiakkaan oma tavoite voi esimerkiksi olla vaikka se, että uskallan kulkea bussilla. Ja sitten me lähdetään liikkeelle siitä. Pohditaan, että mitä tukia siihen saadaan, että se onnistuu. Ja
tehdään tavallaan, me virallisestihan me tehdään niin sanottu se palvelutarpeen arvio ja sitten asiakassuunnitelma, mutta tässä halusin korostaa tällä toimintasuunnitelmalla sitä, että se toiminnallisuus on jo niin kuin sen niin kuin merkitys on tosi tärkeä. Ja jos katsotaan vaikka sitä sosiaalihuoltolain soveltamisopasta, niin sielläkin sanotaan jotenkin näin, että ihan lunttaan tästä, kun kirjoitin se itselleni ylös, että osallistuminen on osa kuntoutusta, kun se on tavoitteellista ja kuuluu sovittuun suunnitelmaan. Tavoite määrittelee missä, miten ja kuka toiminnallista osuutta toteuttaa tai tarjoaa. Eli nimenomaan se, että lähdetään, se ei ole vaan, se on toki sitä keskusteluakin asiakkaan kanssa, vaikka meillä ihan toimistolla, mutta ennen kaikkea lähdetään pohtimaan niitä toiminnallisia elementtejä, millä asiakkaan arkea voitaisiin helpottaa. Ja kuten näette, niin se tästäkin, niin se, ne elementit voi olla hyvin monenlaisia. Se ei ole mitään meidän omia palveluja, joita me järjestetään, vaan aina se kokonaisuus rakentuu oikeastaan kaikista työikäisten palveluista. Koko sitä kokonaisuuttahan meidän täytyy tarkastella. Aina mukana on se monialaisuus silläkin tavalla, että jos tulee henkilö, jota tarvitaankin meidän päästä lähteä pohtimaan, että tarvitseeko jotain terveydenhuollon palveluja, kenties Kelan kuntoutuspalveluja, mitä kaikkia vaiheita siihen liittyy, mitä meidän täytyy yhdessä asiakkaan kanssa miettiä ja tehdä. Sitten siellä on ne meidän tavallaan sosiaalisen kuntoutuksen toiminnalliset palvelut. Sitten on meidän järjestökenttä esimerkiksi Kuopiossa, joka on aivan huikea hieno. Mitä kaikkea toimintaa sieltä löytyy sellaista, joka voisi asiakasta edistää eteenpäin. Sitten jos siellä tullaan semmoisiin taloudellisiin kysymyksiin, että no, ei ole rahaa kulkea vaikka linja-autolla joka päivä käymään vaikka keskustassa jossain toiminnossa, no totta kai me niistä tehdään sitten suunnitelmaa ja voidaan niin kuin taloudellisesti asiakkaita sitten tukea semmoisissa asioissa. Sen lisäksi tietysti aina pitää meidän muistaa, meillä on kaupungilla myös hyviä hyvinvointipalveluja, liikuntapalveluja, kansalaisopiston kanssa meillä on ihan, katsotaan kohta tarkemmin, niin muutakin yhteistyötoimintaa sitten, kuin myös sitten tietysti nämä kaikki työ- ja koulutuspolut, jotka työikäisille on tarjolla sitten TE-hallinnon puolelta tai meidän työllisyyspalveluista kaupungilta. Ja sieltä se tavallaan se suunnitelma koostuu, että se ei ole mikään semmoinen vippaskonsti, vaan se on yksilöllinen suunnitelma, mitä kukakin sitten tarvitsee. Ja sitä lähdetään sitten yhdessä asiakkaan kanssa toteuttamaan ja meillä työntekijä on sitten aina siinä rinnalla. Se voi olla se asiakkaan oma sosiaalityöntekijä tai sitten sosiaaliohjaaja, miten nyt sitten milloinkin on. No sitten katsotaan. Tämä tiedän, että tämä ei varmaan teille sinne paljon näy. Mä tiedän sen. Mutta halusin sen silti teille tähän ottaa. Näitä mulla on tuolla, mä ihan vähän vilkasin, että miten huonosti se oikeasti näkyy. Näkeehän se ihan hirveän huonosti. Mutta mulla on tuolla paperilla tulostettuna tuolta messuosastolta näitä saa. Ja sitten jos ne loppuu kesken ja joku haluaa, niin ainahan mä voin niitä sähköpostillakin toimittaa. Mutta tämän halusin ottaa tähän ihan sen takia, että tämä on semmoinen meidän käytännön työkalu, jota palveluohjaajat käyttää asiakastyössä. Ja silloin kun me lähdettiin tätä kehittelemään, nämä palvelut, lähimmät ehkä tästä näkee, että nämä juurikin, niin täällä on vaikka minkälaisia toimijoita. Siellä on tuolla ylhäällä, täällä minä Seppo vähän täältä sun takaa viipotan, niin tuolla on TE-hallintoa ja Kelaa ja sitten on järjestötoimintoja. Ja tämä on tavallaan koottu kaikkea sellaista, jota me ajateltiin, että tavallaan kun katsotaan työikäisten palvelukokonaisuutta, mitä meiltä Kuopiosta löytyy ajatellen meidän kohderyhmän tarpeita. Ja tämä idea lähti siitä, että silloin kun me kehittämishanketta käynnistettiin, niin me ei tiedetty. Ja sitten kun me havaittiin, että kun meidän asiakkaat tulee, niin heidät on niin monta kertaa sanottu, että mene ensin sinne päihdehoitoon ja tule sitten. Tai mene ensin, tee ensin jotain ja tule sitten. Ja kaikki oli, niin kuin monet asiakkaat, semmoisella ajatuksella, että minulle ei enää ole mitään. Minä en pääse minnekään. Ja sitten todettiin, että meidän pitää ruveta keräämään. Ja sitten tavallaan kun me koottiin sen niin kuin tähän esille, että mitä kaikkea meillä Kuopiossa on, niin todettiin, että onhan meillä vaikka mitä. Ja no vähän harmaammat on niitä, joissa tavallaan meidän resurssia on kiinni. Kaikki muut on sitten jonkun toisen toimijan toimintaa. Totta kai jokaisen kanssa lähdetään pohtimaan sitten erikseen, että
mihinkä sillä minun tämänhetkisellä toimintakyvyllä, niin mistä minä voisin lähteä liikkeelle. Ja siitä lähdetään sitten sitä kokonaisuutta aina rakentamaan. Sitten tämä seuraava, tässä on sitten vähän tarkemmin, tämä toivottavasti jo teille vähän paremmin näkyy, tämäkin on kyllä tuolla, mulla tulosteita löytyy. Ja tässä on nyt sitten tavallaan ne, mihin me esimerkiksi meidän resursseja eri tavoin käytetään. Meillä on järjestöjen kanssa yhteistyötä nimenomaan asiakkaiden taloudellisen tukemisen näkökulmasta siihen, että he pystyvät osallistumaan järjestöjen toimintaan siten, että heille ei tule siitä ylimääräisiä kustannuksia. Sitten meillä on myös niin sanottuja omia arki- ja hyvinvointiryhmiä pidetään sillä tavalla, että meiltä on ohjaaja ja sitten järjestötoimijalta on ohjaaja ja pidetään siellä järjestön tiloissa ja sitten taas, että tavallaan niin kuin yhdistetään resursseja ja sillä tavalla järjestetään sellaisia ryhmätoimintoja. Sitten meidän Kuopion kansalaisopistolta ostetaan sitten sillä tavalla, että ihan niin kuin räätälöityjä, meidän asiakkaille räätälöityjä ryhmätoimintoja. Se on mukava siitä, että joskus voi olla helpompi sanoa, että mä menen kansalaisopiston kurssille, kuin se, että mä menen sosiaalisen kuntoutuksen ryhmätoimintaan. Ja se on ollut sillä tavalla hirmu hyvä paikka kyllä. Ja sen lisäksi meillä on kansalaisopiston kanssa semmoinen yhteistyö, että jos meiltä sosiaalihuoltopuolelta ohjataan asiakas jollekin ihan tavalliselle kansalaisopiston kurssille, eli käytännössä koko kansalaisopiston kurssivalikoima on käytettävissä, ja jos se kuuluu siihen asiakkaan suunnitelmaan, se kurssi, niin se kurssimaksu tulee meille, kustannetaan meidän sosiaalisen kuntoutuksen puolelta. Sen lisäksi meillä on myös ostopalveluja. Ostetaan sekä tavallaan tällaisia yksilölähtöisiä palveluja, että sitten ryhmätoimintoja. Ja on tämmöistä kotiin jalkautuvaa sosiaalisen kuntoutuksen yksilövalmennuksesta me puhutaan, joka on hyvin asiakkaan tavoitteista lähtevää, mutta keskittyy nimenomaan se omaan verkoston ja rakentamiseen ja mahdollisesti hoitokuntoutuspolkujen tukemiseen, niiden käynnistämiseen ja tämän tyyppisiin asioihin ennen kaikkea. Ja sitten meillä on tämmöistä matalan kynnyksen työtoimintamuotoista tuettua työtoimintavalmennusta, joka ei ole kuntouttavaa työtoimintaa, vaan se on puhtaasti sosiaalipalveluna järjestetty. Ja näissä meillä on tällä hetkellä menossa palveluset, eli kokeilu, joka aloitettiin 1.6. Ja sitten me myöskin ryhmäpalveluja on ostettu tavallaan niin kuin asiakkaiden tarpeen mukaan, aina kun todetaan, että nyt on sellainen tila, että me tarvittaisiin käynnistää ryhmä, niin niitä on ostettu myöskin, ja myöskin tämä palvelu pyritään vuoden alusta saamaan sitten palvelusetelimuotoiseksi, lähdetään kokeilemaan sitä, koska no, sotestahan kukaan ei tiedä, mutta jos ne lait etenisi, niin siellä valinnanvapauslainsäädännössähän sosiaalisen kuntoutuksen palvelut on kirjattu asiakassetelipalveluksi, joten semmoinenkin tausta tässä on. Ja mitä sitten vielä? Mulla oli ehkä minuutti, niinkö? Kaksi. Joo, no tossa ihan muutamia kokeosin, en rupea niitä teille nyt tässä hetkessä lukemaan ihan kohta kohdalta, mutta kun on kerätty asiakkaiden kokemuksia siitä, että mitä tämä palvelu heille tarjoaa, niin on se jotenkin, se on aina niin kuin jotenkin itsestä kauhean pysähdyttävää lukea jotenkin niitä ihmisten kommentteja, että tulee sellainen tunne, että on kiva tehdä työtä, joka on oikeasti tosi tärkeää. Meneekö nämä diat sitten jakoon jatkossa? Joo. Niin siksi en ehkä näitä lue tässä sen enempää. Tässä on vielä ihan asiakkaiden sitaatteja. Ja ehkä toi en ole enää vankina omassa kotona, niin se on ehkä ollut semmoinen jotenkin semmoinen niin kuin tosi pysäyttävä lause. Oli ihan ensimmäisiä, joita kuultiin silloin, kun näitä töitä aloitettiin. Ja se oli kyllä. Mutta jokainen noista on niin kuin jotenkin tosi tärkeä. Kiitos paljon.